Heipä hei! Olen minä täällä jälleen Skyrimin parissa ja tänään on hieman erikoisempi jakso tavallaan. Mä tosiaan hommasin tommosen Steam-ohjaimen ja ajattelin, että vois tän jakson ihan sillä sitten testailla. Mä jonkin verran noita kontrolleja on yrittänyt säätää, että ois mahdollisimman sillan pelattavat tämän pelin kanssa. Ja ainakin toiseksi tuntuu ihan hyvin toimivan. Napit löytyy noille tärkeimmille ominaisuuksille. Saa noin kaikki menot sun muut tosta sitten katottua. Ja hetkinen, tuossa on toi tabi. Noin, hyvinhän se vaikuttaisi sen toimivan. Pitää vaan vähän muistella, mistä mitäkin tapahtuu. Ja hetkinen, tämä on testi autotallennus tällä hetkellä käytössä. Joten käydään se sitten tuolta. Ei kun ihan kunnoinen tallennus lattailemassa. Oppis tai luodia vaan save tuolta. Noin, siellähän se ompi. Nekin muistaakseni toi on se meidän tallennus, mikä silloin viimeksi tehtiin. Jes, tännehän me tarvittiin jäädä. Ja latasin muutaman modinkin tossa, niin pitäis ihan pikaseen noin. Enable audiot sun muut. En näette on niitä sitten muistanut. Tai voi olla sitten sinne kerran tallentaa, niin sitten sen jälkeen peli muistaa sen. Mutta tosiaan vähän noista ensi fiiliksistä ohjaimen suhteen. Vaatii aika hemmetisti sitä totuttelua, myönnetään. Hintava on, kyllä. Mutta en mä tiedä. Ain kädessä tää tuntuu ihan hyvältä. Et se on lähinnä tää touchpad, mikä siinä totuttelua sitten vaatii. Jonkin verran sitä konfaamista, että sopii sillain omaan käyttöön. Jonkin verran noita defaulttisysteemejähän tuot löytyy noista menuista sun muista, mutta onkohan tässä jotain muutakin audiota vielä? Ei taida olla. Kaikki modit olihan siinä. Mutta niin. Otas vaikka toi hunting bovi tosta käyttöön. Niin ja tuosta. Vähän muistelmista näppäinten sijainti. Ja mitäs, jotain piti vielä mainita tästä ohjaimesta. Toivottavasti nyt ei kauheasti kuse tätä pelailua. Ehkä oikeastaan isoin on tää jousella tähtääminen, mutta tämähän on oikein hyvä sitten oppistikeikkaa. Se vähän jää vajaksi toi ampuminen. Oho, sehän meni. Oikein vallan mainiosti. Ja muistaakseni pari noita Bandit Outlaveja on, niin ollaan valmiina sitten ne hoitelemaan. Ei ole yhtään ketään täällä. Olkaa ihan. Ei, no siellähän ne on. Hommasivat meikäläisen. Onneksi tää nyt on tommonen ihan perus banditti. Okei, siellä on sitten Outlawi. Nää on paikotellen vähän hankalampaa porukkaa. Tää on varmaan toi tommonen persoonan systeemi tai on nappi ottaa pois käytössä vaan hankala tossa tämänhetkisessä kohdassa. Noin. Tehdään se ihan pikaseen. Te ette varmaan sitä nää, koska on tää overallin puolella. Missä se on? Advanced settings. Double tap binding. Remove. Noin. Ja muuten sit oli ihan ok noin. Voitais vähän aseistusta vaihtaa. Tohon toi ja varmistaa, että mulla on toi Steel Mace kyllä. Okei, nyt tuolla Duckerilla mennä hetken aikaa. Saadaan se kunnon käsitys, kuinka usein noita critical hittejä tulee tässä vaiheessa peliä vielä. Sä oot siellä. Tää voi olla mielenkiintoinen kokemus kyllä tätä ohjaantakin käyttää sitten. Pitkään kaivannut tämmöstä ihan kunnon ohjaanta, ettei tarvitse mitään ei mulla ole käyttää tätä noiden pleikkariuhaten kanssa. Tosin Arkham Knight nyt pyörii natiivistissa vaikka nelosen kanssa, mutta se on vähän niinku niitä harvoja pelejä sitten, mitkä oikeasti tuntuu toimivan kunnolla sitten sen kanssa.
Täällä ei muuta ole. Ota sitten tässä ihan toi nuija käyttöön tuolta. Hankala tää totti ehkä paikotellen. Tää vaatii tuota totuttelua vielä. Op, nyt on väärä nappi. Tottunut yleensä, että on toi sprintti tossa. Tottia kun painaa pohjaan, mutta tällä hetkellä mulla on se siinä takanapis. Täällä tosiaan nämä normaalit triggerit ja sitten tuoi liipasimet, no triggeri liipasi ja sit noin pumpparit. Mut sitten lisäksi on noin tavallaan noille keskeä nimettömälle sormelle tuolla ohjaimen takana tämmöset kivat painikkeet kummallakin puolella. Täällä ei vissi enempää porukkaa oo. Käydään pikaisen katsomassa, että otinkohan mä kaikilta tyypeiltä ton repun tyhjäksi. Siellä olisi korundumia. En tiedä tarvinko, mutta miksi ei? Mites sinun tilanne? Ja täällä on vielä vähän kampetta Iron Shieldia. Eiköhän se ollut siinä. Yltäköhän mä tohon? Niin toi. Noin. Muistella taas, missä on se hyppynappi. Cooked beef ja sit saa sen 10 helttiä, niin miksi ei? Varmaankin verran vielä säätöä vaatii nämä ohjaukset. Mutta eiköhän se ollut oikeastaan tarpeeksi tästä tavallaan behind the scenes tavarasta, että nyt keskitytään ihan tähän pelaamiseen. Eikä tuosta toi mappi auki. Periaatteessa mitä meinasin tälle haavaa tehdä, tonne on varmaan jossain vesi lähdetään käymään toi kematu hoitelemassa ja muistaakseni tuollakin jotain saattoi olla tuolla Dustman's Cairnissa. Katas vähän. Retrieve Fragment. Niin se on tuolla Dustman's Cairnissa. Voidaan sekin vaikka merkata tuohon kartalle. Noin. Oikeastaan kun me tässä ollaan, ehkä helpointa käydä tuolla Dustmanissa ja sitten sieltä käppäällä tuohon Swindlerin. Otas vaikka ihan semmonen sydämi tehdä, kun ollaan täällä käyty sitten. Jos keretään vielä tänään niissä puolen tunnin sessiossa nyt ei kuin pitkään nimittäin kerkeä tekemään. Ja nyt justiinsa täysin, että mulla on toi FOV vähän matalalla. Kin mielestäni noin, nyt on paljon parempi. Annitaan näitä bändiittejäkin. Entä pitäisikö noin kilpikin ottaa, että saisi niitä taitoisesti kehitettyä. Tai sitten keskittyy tähän restorationiin ja muuhun makiaan. Juu. Mielellään ne napataan mukaan. Tässä on siellä ei paljon muuta oikeastaan olekaan. Mä en pitänyt miekkaa tai nuijaa ottaa irti tai pois. Oi jumalisti, mähän kuolin jo. Mitä tapahtui? Ilmeisesti siellä oli maakin siinä takana. Well, that was fun. Kas muuten. Okei, siinä käy resi toi FOV, mutta nyt pitäisi olla vähän parempi, kun otettiin quick save. Sen teoriassa pitäisi se sitten muistaa. Apataas tosta pikaisen toi bovi jostain. On tossa ylempänä varmaankin. Juu. Ollaan vielä ainakin toistaiseksi melko turvassa. Katsotaan, jos päästään ihan piiloon. Pitää katsoa, että mistä ne tyypit tulee. No, mä onko se pissäpäin, se onko se tuolla? Ah, siellä. Okei, nyt ne huomas meikäläisen. Onneksi nyt näköjään povilla tehdään ihan kiitettävää vahinkoa, että se on siinä. Hyvä, saatiin toi outlavio. Ei jumalista, toi on. Toi on vähän väkevämpi kaveri. Nyt lähdetään kyllä karkuun ja nopsaan. Napataan tosta vähän helttiä kyllä nytten. Ei kun toi oli makika.
toinen. En tiedä, tuleeko ne perässä vai ei. Ei vähän kyllä vaikuta siltä. Nukutaan ihan pieni hetki, että saadaan noin heltit täysillä. Käydään vähän kurkkaamassa. Tämä on pyssy valmiiksi. Latin kehitikon sisällä ollaan. Tossahan tuonne vähän järeämän puolen hepputali jossain. Käydään saa vilkaisemassa täällä ehkä aikana. Etus. Hop, pistä keikkaa, se olis. Saman tien jo hyökkäämässä kimppuun. Noin. Okei, ketään ei huomannut sitä, se on hyvä. Tämä on täällä. Speltomen on tää mulla, mutta voidaan sitten myydä se jonnekin. Mahdollisesti. Juu, siellä on oikeinkin varko. Nyt nähdään miten hyvin, mutta tää pyörii tässä. Noviisi kuitenkin. Menikö se ihan? Menihän se. Guardian Circle. Okei. Healingia, lockpickia, kaikkea kivaa. Kyllä, kiitos. Lahja mielellään vastaan kyllä otetaan. Jät pääsee sitten alaspäin. Tähän tähän kohtaan tallennus. Käydään tyhjentämässä tää kerros sekana. Veikkaan, että se on se parempi idea. Se on se haiveemän. Tyhjennetään tää ihan pikaseen. Mä oon kumminkin noit nuoleja näyttäis olevan kiitettävästikin. Tähän pikaisen tallennus. Tää on kyllä kovin kummuttava toi Hivemanin kanssa taistelu. Oppista keikkaa en pitänyt sitä ottaa etästä takaisin. Oppista, nyt tuli vähän liikaakin. Tee vähän tätä säätämistä nytten. Nassin toi pois. Panssarinkin nappasin mukaan. Tuo Iron Helmetin. Okei, no ei täällä ainakaan paljon mitään, että ne on vissiin tossa ylhäällä. Käydään vaikka siellä kurkkimassa paikkoja. Paitsi hetkinen, onko siellä joku ovi? Se on sen takana. Tässä tähän ihan varulta tallennus. Okei, okay, se on tuolla vankilan puolella. Okei, ne on ihan varmasti tullut ylhäällä. Kunnon stelttimeenikä kyllä nytte. Siellä on se haiveemän. Pois. Nyt otan kyllä ihan helttiä saman tien. Sanoit mulla jossain parempaakin. Mä käytän nyt nuo ekana. Ja pikaseen voitais tutkia tota reppua, missä nyt olikaan. Tabi tuolta.
Despotion ja mut löytyy... Ei kovin hyvin kyllä. Blacksmith's Potion ja... Frostbite Venomi. Jos jätetään vähän tämmöstä myrkkyä tohon. Kokeilla, jos sillä pärjättäis. Ja väärä puoli. Noin. Tuosta. Ja. Tiedättekö mitä? Tehdään sillä, että vaihdetaan sosiaali tuohon näppishiirikompoon ehkä tämän videon ajaksi. Voi olla, että pärjätään sillä ehkä hitusen paremmin. Vähän helpompaa toi tähtääminen. Mä teen ton treeningin sitten vähän omalla ajalla ehkä mieluummin. Tähän aikaan kuitenkin otetaan toi Frostbite Poisonis tosta Hunting Poviin. Noin. Näin tuonne. Poista keikkaa, lähetä se vähän karkuun. Jumaliste, sehän hakkaa kunnolla noita. Ja kunnolla. Onks se taas toi? Okei, se on ihan kunnossa toi ovi. Nyt pitääkin katsoa vähän jotain parempaa ehkä. Tän on toi hoideltu ehkä joskus. Niin, toi voisi olla hauska ehkä. En tiedä, onko tota yrittää käyttää. Scroll of Harmony. Kumminkin tonne noin. Käytän toi ihan pikaseen. Ja voi vähän harjoittaa. Oikeastaan ekana ammutaan sitä sillä nuolella. Noin, ja sitten onks mun poisoneita missään? Ei oo tossa missään favoriteissa. No. Kyllä se pitäisi olla. Niin kun se Frostbite on tuolla. Eikä kai tää tommonen hieno stealth-hyökkäys sitten. Kutsutaan patriarkkaa joku. Noin. Scroll off. Conjure Stormi. Näin. Siitä sait samperi, banditti. Pikasen kerätään toi, mennään hotella loputkin kaverit täältä. Tuota, ettei se mitään isompaa vihollista sitten ole täällä. Ai. Tää oli ihan yksi. Täällä on kyllä arkku. Kultaa. Kyllä kiitos, Conjure Familiari. No kyllä kiitos itse asiassa. Missäs ne mun kirjat on täällä? Noin. Tuo mulla on jo. Toikin on jo. Sulla ei ollut muuta, nyt lähdetään tonne alaspäin. Heitän toi Conjure vielä tonne favorittien puolella. Kaikki muutkin pitäisi olla. Juu. Niin tässä on kaikki nämä mun efektit. 15 damakea tekee noin kynnet. Näyttäisi ihan kätevä. Ihan hyödyllinen. Ennen kuin lähdetään tuonne vankilan puolelle, niin käydään tuolla alhaalla. Nyt taisi täältä päästä. Joo. Se oli ansa. Sekin oli ansa. Sekin oli ansa. Pitäisikö ehkä yrittää katsoa noihin jalkoihin hieman paremmin. Okei, sinne meni tuo kaveri. Käällä on, sotetaan vähän paikkaa nyt sillä. Hello? Who's there?
Ei yhtään ketään. Lasta hunting povi. Kyllä, ihan. Mielikuvitustahan se. Tota, ettei nyt toi kovin kummonen tyyppi olla, mutta hetkinen. Okei, onko se sitten ton ihan oikealla? Come on. Siitä. Vähän vielä. No, menihän se. Kultaa. Ihan sormuskin siitä mukkaa vielä. Se oli ihan perus bandiitti näköjään. Mitäs meillä täällä on? Alkamaholia ainakin aika runsaasti. Ennen kuin mennään tonne ylös, niin käydäänhan täällä. Onks täällä yhtään mitään? No sit pääsee Skyrimin puolelle. Viemäreitä pitkin, mutta ei varmaan ihan vielä sinne haluta. Tää kultaa. Iron Arvi lockpikki. Kelpaavat kyllä. Onks mä täällä aikaisemmin jo? Voin naama edessä ja sit hetki höniksillä tautaa tuon vihollinen. Mikäs siinä? Perusbändit on vähän tommoista hölmöläistä. Tää on näiden palvelijatar. Mä oon tasen olla. Dancing Fire. Mikäs tää kirja on? Historian kirja varmaankin. Sweet Rolle. The Road of Strength, The Wolf Queen. Beggar Prince. Niin, mulla itse asiassa joku ollut tämmönen hieno thief-kirja, mutta ei näköjään. Do we have here Potion of Minor Healingia ja Illusion of Healingia, Enchanted Staminaa. Ja sitten ollaankin täällä alussa jälleen. Jeps. Käydäs tuolla vankilan puolella vielä pikaseen. Hävisin se paikka, missä ei ole vielä oltu. Tuosta pääsee Skyrimin puolelle. Olisiko täällä mitään? Come on, missä se? Vähän tohon suuntaan ehkä. Jomaa enemmän. Noin. Mitäs sulla, Hunteri, on? Vähän kultaa, hanskat. Levelikin saatiin. Otan se ihan justiinsa. Tuolla puolella. Otas pikasen oikeastaan se leveli ehkä tässä välissä. Tän kyllä tiedä. Onko sen pois? En halua. Kai se näköjään pakko. Toppa huppista keikkaa, mentiin vahingossa alttapilla pihalle. No mistä on pakko tässä välissä ottaa, niin mä laitan hit pointseihin se. Ja sitten tuo lockpicking vähän houkuttelisi, mutta sitä kyllä saadaan ihan luonnollisesti kehitettyä varmaan ekana. Mutta täällä olisi näitä novisia, apprenticeja, lockpickia, adeptia. Kuitenkin varmaan alkuun halutaan noita vähän selviytymispuolen judeemejä käyttöön. Tässä kaikkea mun täällä oli. Eagle Eye. Että critical shotti. Toi voisi olla ihan hauska kyllä. Tai niin myös toi Light Armorikin. Niin mulla toi 11 hommattuna. Muffled Movementti. Walking and running does not affect detection. Mielenkiintoista. Mielenkiintoisia kykyjä tuolla kyllä on. Niin, tuolla on toi deadly aim. Ää,
ottaisi oikeastaan toi. Mä haluan sen deadly aimin sieltä. Vähän enemmän vahinkoa tuolla jousella sitten, kun sniikkaillaan. Se oli aika lähellä. Jaa. Tiehän tulit vauhdilla. Noin vaan. Uudetaan niillä. Odotetaan toi yksi kaveri tossa sekana. Jos vaan hän kehtaisi noin. Toinen tämmönen samantyyppinen kaveri. Mikäköhän tuolla ylhäällä on? Noin vähän. Tönitään sinua. En kyllä kovasti ansaitset. Yrittäisi tosuakin. Ja vielä nuoli siihen rintaan, vai mihin se osukaan. Kaulan seudulla. Alkoholia, ironia. Tannu iron arrovia. Nyt oot pääsee missä onkin tornin huipulla veikkaisin. Vähänkin näyttäis siltä. Täällä on sitten näitä sellejä. Sulla mitään. Hattu, nuoli ja lockpikki, kyllä kiitos. Ja ametistisormus. Ei varmaan muuta mitään mielenkiitosta. Ainakaan sillä mitä itteeni kiinnostas. Tää on novisi, niin sen saa varmaan aika helposti sitten auki. Noin. Ei tarvitse tuhlata noita lockpikkejä noihin lukkoihin. Tästä kovin pitkä, että saadaan noin levelit tarpeeksi pitkällä. Ja noin. Se oli sinun loppu jo. Niillä on trolli täällä. Oho. Semmosen napannu elävänä, tai no, ei kovin elävänä ole, kuolleena. Ja miksi on tänne se raahannut sitten? No Sparksi, mutta mulla se taitaa olla jo. Tämä haluaisin kyllä. Au, sehän lähti saman tien. Yritetään löytää se oikea kohta täältä ekana. Voidaan sitten vaikka reloadita vähän huijata. Kikä se on vähän ylöspäin vielä tosta. Tähän suuntaan. Ihan vähän. Se oli melkein siinä jo. Vähän takaisin. Melkein. Yes, yes. Aha. En nyt tiedä, olikohan sen arvosta, mutta... No joo. Vähän on kyllä pettynyt tuohon kaappiin. Pari pahasta potionia siellä vaan oli. Kaipa niistä jotain hyötyä, jos sitten joskus tulee olemaan. Toivottavasti ainakin. Tää paikka vissi oli tässä. Voin vielä tarkistaa, että se on cleared. Ei kyllä ole vielä, että siellä jotain on. Kyllä se pitää loppuun asti. Ai, näköjään tommonenkin oli tossa. Tuolla on toi puoli. Mitäköhän mä täältä missäisin sitten? En kyllä tiedä. Vielä tuolla ylhäällä. No ei kyllä täälläkään mitään ole. Otan pikaisen, jos jotain arkkuja tai vastaavaa löytyis, niin... Ah, täällä! Täällä näytti joku seisoskeleva, että se on vissiin tää viimeinen. Jaa, sinullahan on oikee. Iso nuija.
Anta tulla vaan. Niin et millekään varkalle kyllä ihan noin vaan pärjäällä. Olisikohan se nyt ansa tarpeeksi kyllä. Otas toi hiilinki tosta käyttöön jälleen. Lähdetään tonne pohjoiseen päin ihan pikkuhiljaa tästä. Ui! Ei otettu yhtään vahinkoakaan. Mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Otas oikeastaan tähän kohtaan toi quicksave tehdä. Ennen kuin tehdään mitään oikein tyhmää. Kuten vaikka kuoltaisi. Jouduttaisi sitten taas se pitkä matka tekemään, mitä silloin sessiota pari sitten tehtiinkin. Mutta täällä tosiaan toi Farskar pitäisi löytyä. Varulta tallennus tähän, käydään katsoa mikä meininki täällä on. Mä näet halmureita. Päivää. Walk away now. Mikä täällä on? Taking this man to be interrogated. Ja minkäs takia? By imperial law banning Talos, we have the right to do whatever we want. Haista sinä paska. And now you'll walk away if you know what's good for you. Mä just mietin, että en tiedä miettikö samaa. Mä haluan ihan kokeilla, kuinka hyvät chanssit meillä on hoidella noin. Tuosta hyvä kohta. Noin, tallennus tähän ja odotan toi kaveri tuolta ekana. Ei ehkä ollut paras kohta, niin huomas mut silti. Kokeillaan siellä uudestaan. Mennään hietusen kauemmas tästä. Sanan kunnon sneak attack tohon yhteen kaveriin. No niin, nyt on hyvä. Hoidellaan tää sähköinen kaveri Sith Lordi tästä ekana. Yritetään. Ja nyt vaihdetaan tohon noihin. Laitetaan se kaveri hoidettu ekana. Nyt on enää melee kaverit ja tiedä sitten kuinka hankalia nää on sitten hoidettua päivältä jotain. Mutta Talmarit ei oo kivaa porukkaa kyllä yhtään. Noin, saatiin se hoidettua. Talmarit saako painoa ihan jonnekin muualla, vaikka ne imperiaalien puolella ollaankin tavallaan. Noin, siitä sait. Käydäs pikasen jututtamassa tää kaveria täällä. Ennen kuin se lähtee yhtään minnekään. Onko sulla kaikki hyvin? Annetaan nyt vähän jotain kampettakin sillä. Mitä sulle voisi antaa? Onko mun mitään ylimääräisiä aseita? No se, kun mulla on toki toi Iron Duckeri tossa, niin annetaan se. Ja no ehkä vähän Leather Armoria ja perus tommonen kiva kilpikin siitä vielä. Imperial I see is dead. Ei. Keep your eyes open. Mä kyllä vapautin sut jo. Te pukittiko toi jotain vai mitäs? No ihan sama. Mies sitten mun kamppeet. Hetkinen, mitäs kamaa sulla on? No otan nyt toi tosta. Jos ei muuta, niin myydään sitten. Steel Swordia, vähän Elven Light Armoria. Nää vois sitten snapata, ne on aika hienon näköisiä. Verrataan vähän mitä mulla tällä hetkellä on päällä. Light Bracerit. Tiputetaan oikeastaan, ne otan noin Gauntletit tosta tilalle. Ja muuten sit mun taaskin olla noit ihan enchantattuja esineitä. Mennään sitten näin. Minkäs näköinen kaveri meillä tällä hetkellä on? Se oli täysin siistin näköinen kyllä. Mie tykkään.
Tykkään oikein kovasti. Onko sä vielä se yksi kaveri, mitä mä en vielä tyhjentänyt tämä? Ne ei kyllä paljon täällä ollut. Vähän kolikoita. Täällä joku on luola ilmeisesti. Kyllä. Aredornas retriitti. Ei varmaan tänään ehkä sinne mennä. En tiedä kyllä, pitäisikö mennä. Ton verran toi kello, että siirrytään tonne seuraavalle quest-alueelle ja päästään sitten ensi kerralla ehkä siitä jatkamaan. Voidaan sitten kun tullaan takaspäin, niin tuo käydä kurkkaamassa. Jaha, mitäköhän täällä on tapahtunut? Tähän varulta aseet mukaan. Tai käteen valmiiksi. Eikin ne tiedä mitä täältä vastaan tulee. Nyt on vissi vähän ohi mennyt, mutta käydään vähän kurkkimassa täällä ekana. Täällä on tämmönen skeleton crew paikalla. No pun intended. Luudankaan pari kappaletta, mutta ne on vähän tommoset porukkaat, ne kuolee ihan yhdellä shotilla aika nopeastikin. Onko sielläkin? Tää onhan siellä. Restless Drawkuri. Ei se mitään. Oho, sehän. Ihan farkas löys mut. Mahtavaa. Päivää. Ja sit se lähtee. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Täällä oli arkku. Se on kyllä masteri. Tehän tähän tallennus ihan varulta. On varma, että toiko se aukeamassa tosta. Missäkään kohtaa se on se oikea. Riittääkää mulla lockpickit tähän. Voi olla, ettei ihan riitä. No, laitetaan tallennus sitten, jos tarve näin vaatii. Mä en tuntu, ettei tästä mitään tulla. Tai sitten ei. Mahtavaa. Kultaa Iron Mace of Chelsea. No, miksei. Parit sormukset. Koeta nyt sen arvoni oli. Retää jostain löytää noita lockpickkeistä vähän lisää. Tai yrittää ostaa, en tiedä. Niin, täällä on tää meidän ihan päätepysäkkimme. Tälle kertoo. Missä tää farskari on? Onks täällä alhaalla odottamassa jo? Oho, kaveri, missä lähti? Siellähän sinä olet. We should keep moving. Skolari on jotain, joka kertoo tästä alueesta täällä. Eli me varmaan sitten jatketaan tästä ihan ensi kerralla. Ensi alkuun siellä jo. Eipä varmaan muutat. Hyvää päivää teille ja nähdään jälleen. Se on moikka moi.